Hyvät katselijat, tämä luontodokumentti on toteutettu virolaisilla työvoimalla, laittoman pienillä palkoilla sekä huonoilla näyttelijöiltä. Näin ollen tältä elokuvalta on turha odottaa minkäännäköistä laatua, joten alkakaamme pidemmittä puheita. Ihminen, tuo luontoinen ihmelapsi, on jo vuosikymmeniä kummastuttanut meitä biologeja. Tänään aion kertoa teille sen uusimmasta haarasta nimeltään Genus Dominus Nvidianus, jota tapaamme Kerttulin lukion ylemmistä kerroksista, missä on paras yhteys Volvon palvelimiin. Siirtykäämme kohti tämän lajin luonnoisempaa elinympäristöä, eli luokkaa 313. Voi ei! Hississä selvästi asustaa lajin Genus Dominus Motors edustaja, eli suomeksi Mopo Jonne. Käyttäkäämme portaita. Asiahan on näin, että uuttoman matkan jälkeen on hyvä rentoutua ja juoda raikasta ja ravitsevaa virvoitusjuomaa. Mitä tämä on? Haista sinä Tämä on kuulkaas parempaa juomaa. Tuotesijoittelu sisältää ohjelmaa. Olemme nyt saapuneet Herarodun tyypillisimpään elinympäristöön, eli lampiin. Ovella minua tervehtii kirjo. Ah, niin kauniista Windows 7 sinistä väriä. Tässä olisi tämmönen Macintosh, you know. Hyvä. Mene pois sinä kerettiläinen. Tässä näemme Pertin, joka parhaillaan haksailee Windowsia ja on rikkonut tietokoneensa näytön ohjaimen. Hänen vieressään Hammu, joka selailee lautoja, spurdoilee ja tilaa internetistä ehkäisyvälineitä. Kommentokehotteessa näemme koodia, jolla hän parhaillaan DDoSaa ylilautaa. Tässä taas koko kansan Sale, ei se Sale, pelaamassa tätä surullisen kuuluisaa Half-Life-kolosta, joka ei laatusyistä koskaan päätynyt julkaisuun. Ja tässä on Quickscope Jonne Otto. Otosta tulikin mieleeni. Se ei liiku, se ei puhu. Mikä tai kuka se on? Se on tietenkin nörtti, joka odottaa 20 megatavun tiedosta 0,8 kilon sekunti vauhdilla. Herra Jumala. Me ollaan äijät menetetty internetyhteys. Nyt millä me nyt pelataan CS? Äijät, serverihuoneeseen. Nyt näette joulun taikaa. Seuraavassa kohtauksessa mun paita vaihtaa väriä. Joku on vallannut meidän palvelinhuoneen. Mitä sä? Pertti, mitä sä täällä teet? Hei, nyt alat selittää. Meiltä katkesi nettiyhteys. Terve laiskiaiset, saipa teidät sieltä luolasta pois. Oi ei. Hei, teillä on joulu jo alkamassa. Come on boys, yläkertaan, run, come on, forza. Ja näin isät ja linjalaisetkin vaihtavat joulumielelle, paitsi Antti, joka on punainen ympäri vuoden ja ylpeä siitä.